Vuonna 2014 heräsi Suomessa vahva halu auttaa ukrainalaisia pakolaisia. He olivat meille Ukrainan evakkoja. Tarve tehdä jotain näkyi kulkueina ja yleisönosastokirjoituksina ja kuului työpaikkojen kahvihuonekeskusteluissa. Hanni halusi muuttaa auttamisen tarpeen toiminnaksi. Sitten sillä niin kuin se Sergeikin on, niin kuin, me on tehty työtä, että siis ollaan niin kuin, sille työkuvioissa tavattu ja se on mun tuttava ja se on ihan ihmeellistä, että joku mun tuttava on joutunut lähtemään pakolaisiksi omasta kodistansa. Mm. Se jotenkin kävi niin ja sitten kun silloin sitten kuulin, että silloin samanikäinen lapsi kuin mulla, niin se kävi jotenkin niin silleen, että et nyt on niin kuin pakko vaan jotain tehdä, että muuten on kyllä niin paha olla, että ei, ei vaan voi. No nyt mä en ole läpi. Папа, привет. Привет. Ну что, как у вас дела? Артиллерийский огонь, да? Ну, понятно. Где ты? В районе Мариупольского направления, да? Йо. Аммутан, мутта тута эгервесте. Се вам тута тюкисто, или ка тута... Кокаен кулу, йо. Mutta ne on tottunut siihen, että ne sanovat, että ne on vain tuota kahdessa kohdassa. Sitten Mariupolin kohta, eli se on etelä, ja sitten on lentäkenttä kohta. Mutta he voivat hyvin siis? Ne voivat hyvin. Ne voivat hyvin, eikä ne haluaisi sieltä lähteä pois. Missä nimessä, koska ammutaan vain joku 2-3 kilometrin päästä, ei heidän nenän edessä. Oli neuleita, pussi ja... Tuli siihen tilanteeseen, että niitä ei enää tänne Tammirinteen lasten vastaanottokeskukseen piti toimittaa, kun me oltiin jo 28 kiloa 400 rammaa sinne toimittaneet neuleita. Niin mä kysyn sitten neulojilta, että mitä me nyt tehdään näille. Niin porukka oli sitä mieltä, että täytyy joku kohde löytää ja mä esitin sitten, että pistetään Ukrainan näkövammaisille. Ja sitten mä sanoin, että ei tämä riitä tämä yksi pussi, että meidän täytyy saada lisää. Ja silloin tuli sitten 34 kiloa. Ihmiset lahjoitti langat ja työnsä ja en osaa yhtään sanoa, että kuinka paljon näitä tekijöitä kaiken kaikkiaan oli. Kyllä ja minä olen ihan iloinen ja onnellinen siitä, että on näin suuri homma saatu tehtyä. Niin pienellä vaivalla loppujen lopuksi, että vähän tiedottamista ja todellakin tähän on osallistunut koko Suomen näkövammaisporukka ja ehkä on joku näkövamma näkeväkin antanut jotakin. Hassua, että sanot noin pienellä vaivalla, kun ei se meiltä kaikilta onnistu ollenkaan. No eihän se, mutta tämä järjestökenttä on semmoinen, että tässä on jollain lailla tullut tuota rutiinia mukaan. Tämä on nyt, ja porukka nyt tuolla sanoo käytäville ja kujilla, että mitä seuraavaksi. Mä oon sanonut, että pidetään nyt paussia. Mutta tarvetta on. Niin tarvitsijoita on, mutta näköjään meidän porukalla on myös tarvetta tehdä. Ja sehän on hyvä ajatus, että lämpimästi ajattelee lähimmäisiä. Hanni soitti minulle ja kertoi, että olisi tämmöinen tilanne, että hänellä oli vinkattu, että soittaa Sariannelle, että mahdollisesti voitaisiin se konttia järjestää siihen tavarankeräykseen tai viedä sinne sillä kontilla jopa tavaraa. Suhtautuminen oli heti myönteinen. Mitä arvoja näet tämmöisessä toiminnassa? No ensinnäkin se, että ihmiset on pulassa siellä omassa kotimaassaan. Ja mun mielestä niitä, jotka on siellä kotimaassa, niin ensisijaisesti täytyy auttaa. Ja onhan oma taustakin, pappaan Karjalasta evakkoina tullut, niin ensimmäinen oli semmoinen, että mitä me voidaan tehdä heidän hyväksi. Ja kyllä sitten ratkaisukin tuli tosi nopeasti, että annetaan se kontti sinne heille. Sitten se ei logisesti oikein onnistunut, että se kontti kuljetetaan, niin sitten tätä meidän konttia käytettiin välivarastona. Et siinä sitten taas käytiin oma verkosto, eli Haposen pihalle saatiin sitten paikka, missä sitä voi tehdä. Eli tavallaan näin se järjestyi, että kaikki halusi auttaa, että se oli tosi kiva ja hyvä mieli tuli itselle. Meilläkin tosiaan miehet, niin toi jääkiekko mailo, että voivat vai sitten, jos ei jääkiekko, niin pallopelejä pelataan niillä mailoilla. Et meillä myös me firmassa ja Rebekka tyttäreni oli siellä lajittelemassa. Et kyllä se syntyi semmoinen hyvän tekemisen semmoinen henki siinä heti.
ei, itse asiassa niitä on nyt paljon tällaisia Suomessa havaittavissa, missä on näitä, että autetaan. Et monta esimerkiksi Nordic Business Forum, siellä on paljon, ketä he auttaa. Sitten on Startup Refugees, on nyt nämä Doc Ventures, ne tulee myös. Meillä on tämä Hey Network Helsingin yrittäjissä, missä on nämä kansainväliset yrittäjät myös meillä olevat mukana. Kyllä meillä on semmoinen henki päällä, että otetaan yhteiskunta vastuuta ja muistakin kuin vain itsestämme. Vetäkää solmunne jätesäkin päät, niin kamat ei levii pitki, jossa säkki kaatuu. Musta olisi kiva ajatella, että jos Suomessakin joskus on kriisi, että jossain olisi ihmisiä, jotka lähettäisi meille lämpimiä vaatteita ja kaikkea pientä tarvekalua, millä pärjäisi. Hänen projekti minä pitkä aika yritän itse, halusin auttaa, mutta ei onnistui. Sitten yhdellä aamulla mies sanoi mulla Helsingin Sanomat. Sieltä me saimme hänen kanssa tutustua ja liity heidän seuraan ja aloitan auta. Ja avasin oma kampaamon ovi, että koko hyvinkäänlaiset kaikki, ihan oikeasti ihmisiä, niin itse odotivat, että joku aloittaa se tehdä tässä Hyvinkäällä. Eli se auttamisen tarve oli kova ja laaja? Todellakin on, kyllä. Ne elivät tämmöinen, niillä on kokemus. Ja ihmisiä on oikeasti, ne ymmärsivät, että siihen apu tarvitaan. Ja se on Ukrainalle oli niin tärkeää, että ihan oikeasti sanomme apu Suomesta, pikku Suomi, joka todellakin kärsi itse tästä 2008-luvulla, kun räjähti pörssi. Ihmisiä oikeasti, mutta ne antavat kaikki viimeinen, mitä heille oli mahdollisuus antaa, ne antavat. Ne ymmärsivät varmasti, se oli heille se kokemus silloin, minun ainakin mielestäni se. Ja ihan oikeasti, että voi sanoa suoraan, että koko aika pakko olla taistella, me on ukrainalaiset, mutta nyt kun se tapahtui tätä Maidan, nyt minä ei annan periksi, minä autan, minä otan viimeiset vaatet itsestäni ja annan, autan, että voi auttaa niille, että ne jatkavat sama linja. Ja nyt kun Jamala voitti, se on niin mahtava vielä kerran todistus, että ihmisiä ihan kun halusivat olla sama, ihan tasa-arvoinen kuin Euroopassa ihmisiä. Se on musta kauhean surullista, että tässä on niin kuin rikottu ihan muutaman kuukauden aikana niin paljon, että en tiedä, ei ole kukaan tiedä varmaan kuinka monta sukupolvea sen rakentamiseen menee tai korjaamiseen, onko se ikinä mahdollista. Jos ei muuten pysty mennä taistelemaan, niin jotenkin pitäisi tehdä, että jos pystyy auttamaan ihmiselle, joka kärsii siellä sodassa tai sodatoiminnasta. Työ jatkuu. Tilanne ei suinkaan ole ohi.